Mulla oli pitkä väsymyskausi tuossa 2000-luvun alussa ja puolivälin paikkeilla. Mä olin vuorotteluvapaalla ensin 1 vuoden ja sitten vuorotteluvapaavuoden päätteeksi, kun oli silloin todettu kilpirauhasen vajaatoiminta ja ruvettu lääkittämään sitä, niin sitten olinkin niin väsynyt vuorotteluvapaavuoden päätteeksi, että sitten jäin sairaslomalle ja yritettiin koululääketieteen avulla etsiä syytä mun väsymykseen, mutta sitä ei löytynyt. Ja sitten 2006 vuoden kesällä mulla oli tehty jo silloin keväällä muistitestejä, oli hirveän et en muistanut oikein mitään, enkä pystynyt oikein keskittymään mihinkään. Ja tosiaan olin niin väsynyt, että 2 saakka iltapäivällä jaksoin tehdä jotakin ja sen jälkeen en sitten enää oikein jaksanut tehdä mitään. Sitten tosiaan 2006 vuoden kesällä mulla sitten todettiin tämmöinen reumatauti, SLE, eli mulla oli ollut tosi paljon kaiken näköisiä niveloireita ja huimausta ja monenlaisia MS-tautia epäiltiin yhdessä vaiheessa. No, tämä reumatauti sitten todettiin ja sitten mä olinkin niin kuin helpottunut siitä, että hyvä, että joku nimi löytyi tälle mun niin kuin väsymykselle ja huonolle ololle. Sitten mulla tuli semmoinen olo, että tätä mä en halua. Että mun on pakko löytää jotakin, niin kuin, että mä pääsen tästä väsymyksestä. 2 viikon päästä mä menin tämmöiselle vedotaidekurssille, missä oli tämmöinen 83-vuotias Elsa mummo, joka kantoi semmoisesta viherjuomapulloa, hoiti sitä niin kuin, melkein niin kuin pientä lasta ja sitten mä häneltä niin kuin kyselin, että mikähän tämä niin juttu oikein on, mitä hän niin kuin kantaa mukanaan. Hän kertoi sitten tämmöisestä viherjuomasta ja että se liittyy tämmöiseen kehon pH-tasapainoon ja että ruvetaan niin kuin sen viherjuoman avulla alkalisoimaan kehoa ja sillä tavalla ajamaan happoja pois elimistöstä ja sitten mä ajattelin heti, kun mä kuulin sen pH-tasapainon, mulle tuli semmoinen olo, että tämähän on oikeastaan ihan perusjuttu, ihan meidän niin kuin, kehon perusjuttu tämä pH-tasapaino. En oikein tiennyt siitä sen enempää, mutta sitten rupesin lukemaan tätä pH-tasapainokirjaa ja sitten heti niin kuin päätin, että kyllä tämä on mun juttu, että tätä mä haluan niin kuin kokeilla. Ja sitten mä tilasin sitä viherjuomaa ja sitten 3. päivästä, kun mä olin sitten 3 aikaan iltapäivällä kävelyllä mun ystävättären kanssa, jonka kanssa me oltiin kävelty aika lailla niin kuin päivittäin, hän oli myöskin sairaslomalla ja sitten yhtäkkiä kysyi, että mikäs nyt on tapahtunut, kun nyt kävelläänkin iltapäivällä ja tähän asti on aina pitänyt kävellä aamupäivällä. Ja mä sitten sanoin, että no joo, tuo on hyvä kysymys, että olisiko tässä nyt tässä viherjuomassa jotakin, että mä oon ihan selvästi paremmassa kunnossa. Että se oli niin kuin 3. päivä ja se rupesi heti niin kuin antamaan mulle energiaa jotenkin tämä juoma. No sitten edelleen koko ajan mä niin kuin energisoidun yhä enemmän ja 3. kuukausi oli, kun sitten olin lääkärin vastaanotolla ja mulla oli kontrolloitu maksa-arvoja pitkin matkaa. Ne oli 25 vuotta ollut pikkusen koholla, eikä siihenkään löytty syytä. Ja sitten yhtäkkiä lääkäri katsoi, että kun käyrät oli tietokoneella, niin kuin, että meni täällä ne maksa-arvot ja sitten yhtäkkiä laski näin se käyrä. Mitäs nyt on tapahtunut? No mä sitten kerroin, että mä oon ruvennut alkalisoimaan kehoani ja on tämmöisellä pH-tasapainoisella dieetillä, juon viherjuomaa ja myöskin pikkuhiljaa oon ruvennut muuttamaan enemmän kasvisruoan suuntaan tätä mun niin kuin ruokavaliota. Ja sitten lääkäriä vähän nauratti ja mä sanoin, että äläpä nauraa, että jos mä oon tästä nyt saanut vähän apua tähän mun väsymykseen, että kun täältä ei tullut mitään muuta kuin sairaslomaa pystytte mulle kirjoittamaan. Niin, no sitten hän sanoi, että no eihän kasvisten syönnistä koskaan mitään haittaa ole ollut. No sitten tammikuussa mä olin syönyt tammikuuhun mennessä niin kuin 6 kuukautta reumalääkettä ja menin ensimmäisen kerran sitten
toisen reumalääkärin luokse. Eli siellä oli tarkoitus sitten, että mä käyn jatkuvasti kontrolleissa. Ja lääkäri ihmetteli kanssa, että oletpas hyvässä kunnossa. Ja mä kerroin hänelle, no hän sanoi, että eihän tuosta pH-tasapainosta mitään tiedä, mutta näyttää toimivan, että jatkakaa tätä teidän omaa hoitoa ja sitten, että jätetään nämä lääkkeet nyt pois. Eli sitten mä pääsin reumalääkkeistä niin kuin eroon ja sitten pitkin kevättä sit mä olin ehkä vuoden verran juonut, niin sitten mulla oli jäänyt kaikki niveloireet pois ja tämmöinen allerginen nuha oli myös hiukan niin kuin lieventynyt, samanlaisia oireita ei enää silloin keväällä ollut. Ja sitten aina vaan se parani tämä mun niin kuin vointi ja tällä hetkellä mä oon niin kuin tosi hyvässä kunnossa ja jaksan niin kuin tehdä pitkän päivän. Mä teen tällä hetkellä semmoista kirjoitustyötä, jaksan tehdä koko päivän sitä ja edelleen niin kuin sitten juon tätä viherjuomaa ja nyt olen jättänyt sitten pois maitotuotteet. En syö enää juustoja kuin silloin tällöin. Jonkun verran kalaa ja oikeastaan lihaa en ollenkaan.